Tässä videossa me mennään Makuanin kanssa ravintolaan, jossa ruoka maksoi 400 € ja siellä me juodaan viiniä. Ja videon lopussa mä kysyn turkulaisten mielipidettä Makuanin ja Teon ottelusta. Mä haluan kysyä teiltä, kuka voittaa, Makuan vai Teo? Mitä vittu? Miksi Immu hävisi se matsi? Miksi Immu hävisi? Me saavuttiin Makuan Amerikanin nyt tänne kalastuspaikalle. Tossa on Suomen presidentin mökki, mut ennen kuin Makuan kertoo siitä lisää, niin minkä takia me ei saatu kuvattua kaikkia samalla päivällä? Oliko se sen takia, että sun piti nukuttaa Robin? Joo, mulla on tietyt vastuut Robinin kanssa ja niiden ehdoilla mennään. No ei haittaa, onneksi me saadaan tehtyä nyt seuraavana päivänä tää maiden loppu, kun mennään syömään sitä sun hullua ruokaa. Me saadaan tehtyä niitä testejä, näyttää kun sä kalastat, näyttää kaikkea mitä sä teet elämässä. Meillä on vielä hetki aikaa, kun me näytetään nyt teille nämä kaikki jutut. Makuan, monta erää sä sparasit eilen? 7-8 minuutin erää. Joo, peruskuntoa. Tää erä, mitä mä kuvasin Makuanista, oli viimeinen erä. Miettikää, se sparasi näin hyvin. No, oli se hyvä, joo. Mä en saanut kuvattua kaikki eri, koska mun piti auttaa mun vaimoa, koska sekin tuli vieraille täällä Makuanin salilla ja treenas. Mut voit sä kertoa vähän, miten Suomen presidentti mökki on tässä sun lähellä ja miten toit, mutta tossa on kai sen presidentin vene ja mitä täällä tapahtuu? Joo, se on Suomen tasavallan presidentin kesävirka-asunto. Pitäisikö näyttää vähän niinku katsojille? Tulkaa kattoo. Tuolla on noin, missä on hienosti puut rivissä, niin. Ja tuolla on se vene, eiks niin? Joo, mä luulen, että noin 2 laituria kuuluu siihen. Mun mielestä, jos mä ymmärsin oikein, presidentin vartijat tulee aina tohon ja ne hakee sille veneellä sen presidentin tuolta. Okei, tästä mä en tiedä sen enempää, ei. Sun kaveri kertoo mulle, kenen kanssa me kalastetaan täällä, mutta täällä tuulee vähän liikaa. Mennäänkö me toiseen paikkaan kalastaa? Joo, me mennään toiseen paikkaan. Ennen kuin mennään tekemään niitä testejä syömään Makuanin lempiruokia, niin käydään vähän kalastaa tuossa toisessa paikassa. Kun me kalastetaan, täällä on aika kylmä mulla tällaisilla vaatteilla. Mun pitää nopea vaihtaa ice skate-juppari päälle. Mulla on vieläkin vähän kylmä. Mä vielä vaihan takin päälle. Nyt mulla on samanlaiset vaatteet kuin sulla, Makuan, ja mullakaan ei tuu kylmää. No niin, mennään kalaan. No niin, lähdetään. Saavuttiin tähän kalastuspaikkaan. Sä toit meidät kauniiseen paikkaan. Mikä paikka tää on? Tää on Naantali. Tässä on sun kaveri. Mitä se tekee nyt? Mä en rehellisesti tiedä. Mitä teet nytten? Ainakin pistetään veden ja se kello siihen ja sitten... Kalastatko syötin tällä? Joo. Ja kauan kestää, että sä saat syötin? Se kestää välillä hetken, niin... Yritetään nyt saada toi parvi. Luotaksä hänen kalastustaitoon? Etkö sä sanonut, että hän on yksi Suomen parhaimpia kalastajia? Älä nyt heitä sanoja mun suuhun. Mä vaan sanoin, että se tunnetaan nimellä Siikasheri. Ja hän auttaa aina sua kalastaa. Onko hän sun oma niinku kalastusopas? No ei, hän on hyvä kaveri. Me tarvitaan matoja. Kato! Sun kaverilla on kaikki. Kaivetaanko me nyt matoja? Mennään hakemaan matoja. Robin, sä et voi saada kalaa ilman matoa. Sä tarvit madon, jotta sä voit saada kalan. Ei saatu kalaa äskeisessä paikassa varmaan, koska oli liian kova aurinko. Nyt testataan kuitenkin tätä paikkaa. Makuan. Mikä tää kaunis paikka, mihin toit meidät kalastaa? Me ollaan nyt Naantali. Onks tää Naantali? On. Uskotko, että täältä tulee kalaa? Nyt on keskipäivä. Jos et sä saa täältä kalaa, niin mä luulen, että sit sä oot semmonen huono onnea tuolla. Kaikki on teidän käsissä, hei. Kalastaako Robin? Kalastaako sä, Robin? Joo, vastaan kanssa. Voitko sanoa kaikille katsojille, että tilaa kanava? Kanava. Makuan vei tässä hetkeksi Robinin nukkumaan, mutta mä sain hänen kaverin kanssa pari kalaa. Se on niin painava. Ui! Paljon tää painaa? 300-400 kiloa. Hei, tässä on liian iso meille. Hei, tässä pois. Nyt Makuan saapuu takaisin ja me mennään testaamaan vihdoin tätä 400 € ravintolaa. Kommentoi alas, jos haluat, että me mentäisi joskus kunnolla kalastamaan isoja kaloja. Vitsi, oli niin kova tuuli, ettei tullut kalaa. Joo, ei tullut. Kova tuuli. Vitsi, harmi juttu. Nyt me saavuttiin Turun ravintolaan, joka on yksi Turun parhaimmista ravintoloista. Meillä on 5 annoksen ruokalaji. Meillä tuodaan 5 eri ruokaa ja me ei tiedetä, miten ne ruoat on. Mä lupaan, mä en tiedä ja säkään et tiedä. Onks tää totta? Joo. Mitä sä odotat, että sieltä tulee? No mä en tykkää tämmöisistä yllätyksistä. En mäkään tykkää, mutta vaan teidän takia me tehdään tää. Joten muistakaa tässä vaiheessa viimeistään painaa sitä tilaa nappia. Tilatkaa tää kanava. Robin, saako sieltä jäätelöä? Mennään kokeilemaan. Wow, mikä ravintola. Tää on aika kaunis ravintola, Makuan, vai mitä? Kaunis. Mut katsotaan, onko hyvä. Semmosessa Se tulee nyt. Älä suu. Tää tulee ranskista, tehty paperilla salivipaleesta. Se on oikeesti ajatellen, että se ei ole liian semmoinen tutkinta. Mitä tää on? Sitten sulle tulee Italiasta, Lombardia-alueelta, pyrisynkäpaleesta. Se on semmoinen kypsän hedelmäinen. Mut minkäkään mun pitää juoda? Se ensimmäisen ruokalajin kanssa. Mut se ruokalaji ei ole vielä tullut. Eli mun ei kannata juoda tätä viiniä leivän kanssa. Oliko se huono asiakas? No on, jos sulle sanotaan, että sä voit tehdä sillä ihan mitä vaan. Tässä kohtaa mikki ei ollut päällä, mutta 20 sekunnin päästä kun Mieria saapuu pöytään, niin mikrofoni taas toimii. Kohta näette kaikki jännittävät 5 ruokalajia, mitä meille tuodaan pöytään. Mennään kattoo!
Yksi parhaimpia leipiä, mitä mä oon syönyt. Ihmiset tulee, mä nyt feikaan varmaan. Onko niitä on tosi hyvä? Kerro rehellinen mielipide. Ootko syönyt näin hyvää leipiä? On. Tänään mä nopea napsautan mun hupparin pois mun päältä. Pinta pahdettua nieriä. Pitäisikö maistaa nyt tätä nieriä? Nieriä. Tykkäätkö sä nieriästä? Mä en tiedä maistaa. Maistetaan. Otatko koko kalan samaan aikaan? Mäkin otan tänään. Ei paha. Ei paha, eiks niin? Ei. Onks 300 € arvoinen? No urheilijalle se on aika paljon, koska meille tärkeintä on se, että meidän maha tulee täyteen, niin mä toivon, että meidän maha tulee täyteen. Robi. Kova äijä, Robi. Hei Max, tossa kun sä juot valkoviiniä, Niin mun piti maistaa tätä nieriän kanssa. eikö se uskoa? Raamatussa lukee, että älkää juopuko viinistä. Luopuko? Juopuko? Juopuko? Wow. Säkä et juopu, eiks niin nyt? Ei. Mutta mikä määrittää sen? Miten jos mä alan vähän hymyilee ja nauraa? No ei kai, ei se oo silleen. Kyllä mä uskon, se on enemmänkin siitä, että sä haluat olla sekaava ja tiedätkö näin, että se on se, mitä se tarkoittaa. Että jos sä oot ihan vähän, niin Raamatun mukaan oikeasti on silleen, että se on sydämen asenteestakin. Jumala tutkii sun sydämen. Että oikeasti juot sä sitä sen takia, että sä haluat olla humalas vai onko se vaan semmonen, että sä haluat maistaa? Se on, Jumala näkee jokaisen sydämen. Miten mieltä sä oot nyt, kun sä juot alkuruoankaan viiniä ja näin? No siis, en ole todellinen alkoholin ystävä, mutta ruoan kanssa hyvä viini on. Se on oiva juttu. Nyt me mennään siinä rajamailla. Ja sä otit vielä, mä otin sentään yhden 12 senttisen, mutta sä otit koko juomapaketin. Ei kun iskä juo viiniä. Tässä. Max, nieriä pitää syödä, ettei toi viini iske. Eiköhän ole aika kertoa katsojille arvosana 0/10 tästä nieriästä. Minä annan tästä 300 € nieriästä 7,5/10. Mä oon enemmän lihan kuin kalan ystävä. 7. Joo. Annatko arvosanan vielä tästä viinistä? Mä annan 6. Jotenkin hapan. Onko viini normaalisti hapan? Mä pyysin semmoista keskivahvaa, Ranskasta peräisin. Alkoholipitoisuus oli ainakin sopiva. Ei oo yhtään hauskaa, että Robin ei syö yhtään No, Robin, se on kala. Tää ruoka maksoi paljon. Tää, mitä mä sanoin, eikö niin, että tää maksaa 300 €? Se on vaan tää ruoka. Mä unohdin, että sä otit vielä tää viinipaketti. 400 €. Älä saa. Miksi et juo sun viiniä loppuun? Koska multa olisi vielä 4 uutta. Mä en voi mennä juovuksiin, sä tiedät, että se on väärin. Pitäisikö mun tilaa yksi vielä? Häh? Ai niin, mä juon niitä teidän. Jos juot mun viinejä, koska Raamatun mukaan se on väärin mennä juovuksiin viinistä. Raamattu on mun puolella tässä. Tasapuolisuus. Alkoisiko sä mennä juovuksiin? Hei vaan, että mullekin jää jotain. Hei, voit sä please syödä jotain? Mikä se seuraava ruoka on? Me ei tiedetä sitä, mutta onko se nimi varhainen alkukortti? Mikä se nimi on? Se on ensimmäinen alkuruokaa varmaan. No napsautetaanko? Wow. Mikä tää on maku? Tilasitko sinne lisää? Ei, tämä on Pepsiä. Me voidaan vaihtaa päittäin jos. Ai niin, me sovittiin, että me niinku vaihdellaan tätä. Niin mä voin ottaa ton ja kuvaajat. Mä otan kuvan Joo. ja se juot tän. Joo. Tää on tartaria. Mikä on tartari? Raakaa naudanlihaa. Raakaa naudan lihaa! Mä en oo ikinä syönyt raakaa naudan lihaa. Häh? Onks tää raakaa naudan lihaa? Tää maistuu aika hyvältä. Maistetaanko kun ne sanoo, että tää kuuluu tää viini tän kaikki, niin? Joo. Niin maistetaanko, että sopiiko se oikeesti tähän? Oli hyvä. Viini kuuluu olla tämmönen vaan ruokajuoma. Ei semmonen, että sä menet sekaisin, eiks niin? Riippuu kuin iso jano on. Oliko tää eka kerta, kun sä syöt? Joo, raakaa lihaa. Onks tartar aina raakaa lihaa? Ootteko te maistanut tätä? Kommentoikaa alas. Ja jos te tiedätte tämän ravintolan tai teillä on joku veikkaus, mikä tää on, tää sijaitsee Turussa, veikatkaa kommenttikenttään, että mikä paikka tää on, eiks niin? Veikatko? Onko sulla valmiina arvosana tästä tartarista? Tämä oli elämäni parha. Ei, oota. Tehdään sama aikaa arvosana. NYT 9/10. Tämän viinin jälkeen kaikki on 10. Lopeta nyt maku. Okei. Okei. Oikeesti ihmiset luulee kohta, sä oot oikeesti juomuksissa. En ole. Mut oli elämäni paras tartar. Oliko? Oli. Munkin. Me tehtiin Mut se oli sun ensimmäinen.
400 euron tartar. Eikö se ole hyvä juttu maistaa ekan kerran elämässä just se 400 euron tartar? Mäkään anna helposti arvosanoja. 9/10 on tosi paljon, joten nyt me ei voida kertoa tätä ravintolan nimeä, koska muuten se on liian iso mainos. Mutta periaatteessa tää on sun maiden, niin sä voit mainostaa, mutta nää ei ole sun sponsori missään nimessä. Siis se on hyvä niinku alkupala. Et ei saa ajatella, että nyt mä syön niinku lautasellisen raakalihaa. Et just tommonen pieni määrä, hyvä viini. Harmi, että viini loppui, mutta Onks tää black wine? tämä on Pepsi. Mulle tuli vähän kylmä makua. Sä tarvit lisää viiniä. Wow. Tuliko lämmin? Joo, tuli lämmin. Ois voinut helpomminkin. Kato miten se tekee, se laittoi kengän pöydälle. Ei, kenkä pois pöydältä. Mä veikkaan, että nyt se on lihaa. Äsken oli lihaa. Mut nyt mä veikkaan, että se on jotain jotain kasvisperäistä. Robin, mä napsautan nyt ruoan tähän. Haluatko mä napsautan ruokaa tähän? Kato. Tuli mun käteen. Sä arvasit oikein, että tää on kasvisruoka seuraavaksi. Joo. Hei Robin, maista. Iltapala. Maistuu sitä 400 euron keitolta. Hyvä kasviskeitto oikeesti. Monta kertaa sä oot juonut alkoholia viimeisen 5 vuoden aikana? 0 kertaa. Oikeesti? Oikeesti. Ja miksi sä nyt juot? Sä toit mut hienoon ravintolaan, niin Siis viimeisen 5 vuoden aikana 0 kertaa. 0 kertaa. Siis tasan 0. No 1 alaspäin. 0. Miltä viini maistuu nyt 5 vuoden tauon jälkeen? Samanlainen huono viinapää mulla. Älä juo aina jatkossa. Okei. Kommentoi alas. Älä kommentoi alas. Olisikohan aika antaa arvosana tästä maa-artisokka tai mikä keitto tää onkaan katsojille? Ei ollut kovin näytä. Annetaan sama aika. T nyt 6/10. Aika lähelle sama, aattele. Mut joo, maku, napsautetaan 4. ruoka tähän. Wow. Mitä tää on? Tää oli paahdettua siikaa. Paahdettua siikaa Joku... ja raparperia. Onko tää 400 euron siika? Maistetaan. Tää on oikeesti hyvää makua. Maistoisin tätä viiniä äsken. Mä lupaan, tää oli tosi hyvää. Tää oli tosi makea ja tää maistuu oikeesti vähän mehulta. Vitsi tuo raparperi sopii. Tää on oikeesti tosi hyvää. Alkoholi ei oo hyvä juoda silleen, että sä menet juovuksiin. Eiks niin Makuan? Jep, siksi itse juon vettä. Mä oon ihan shokissa tästä. Joo, nähdään ihan arvosana parissa. Sauruksiin. Dinosaurus. Din. Dino. Kommentoikaa alle, teettekö te näin? Jos teidän lapsella on nukkumaan meno aika ja teidän on pakko esittää, että tykkäätte tästä jaksosta sen takia, että hänkin olisi innoissaan ja eri huisi liikaa täällä ravintolassa. Olisiko aika antaa arvosana tuolle siialle? Se oli kyllä hyvää. Hieman suolaista. 8. Mä lupaan, mäkin olin antamassa 8. Vitsi, se olisi olla hauska, jos mä oltais sanottu samaan aikaan. Mut tiedätkö mitä? No. Seuraavaksi tulee jälkkäri. Äijä napsautti sen nopeasti tähän. Anteeksi, mutta näin. Miksi? Täällä on mun musik. Robin, saat maistaa Jälkiruokaa. jäätelöä. Jäätelö. Ei oo hyvä. Mä maistan nyt, kun mua pelottaa tää. 400 euron jäätelö, oletko valmis? Siis tää Robin on sylkässyt kaikki ruuat pois. Ootko ikinä juonut viiniä makeisten kanssa? Kommentoi alas. Tarkennetaan. Siis mä oon juonut 12 senttiä punaviiniä. Huikan, eli muutaman sentin valkoviiniä. Ja vähän sitä yhtä. Te ihmiset luulee, että me ollaan juotu täällä pullottain. Ne voi luulla, eiks niin? Kohta Iltalehdessä lukee Makuinen Amerikani ja Ice Cream omistaja Max Synninen olivat juomuksissa Piip-ravintolassa. Meillä on vain huono viinapää. Onko sun arvosana valmis tälle jälkiruoalle? NYT nyt. 4. 8. 4? Tää oli tosi hyvää ja herkullista ja rapeet ja kinuskista ja jäätelömaisia. Kaikki oli hyvä yhdistys. Tässä oli kaikissa todella hyvä yhdistyksen maku. Yhdistys ei ollut minun maku. Oli kiva syödä sunkaan makua. Mä vien sut nyt kotiin, että... Toivottavasti pääsemme maistelemaan uusia ruokia ja viiniä joskus toisti. Pitäisikö sitten meidän sanoa ihmisille nyt tähän maiden loppuun, että jos ne haluaa nähdä jatkossa, että me tehdään sunkaan vielä jotain testejä tällaisia videoita, että ne tilaa tämän kanavan. Joo. Ja sit kommentoikaa alas, haluatteko te nähdä Makuaninkaan vielä jotain videoita jatkossa. Kommentoikaa tähän näin alas. Kommentoikaa tohon alas. Dinosaurukset. Vielä Makon yhteispisteet tälle hintalaatusuhteelle. 400 € viinit ja ruoka. Paljon annat arvosanaksi tälle? Annetaan sama aika Vanash. Yhteen nyt 6,5/10. Aika lähekkäin. Oikeesti. Oikeesti. Mä käyn viemässä sut vielä kotiin. Ei, minä lähden kotiin. Ai itse? Kyllä. Kiitos. Ihmis haluaa sunkaan yhteiskuvaa.
Kaupalla on ihmiset, jotka haluaa sunkaan yhteiskaupan Nyt minä haluan kotiin. Kato, ne tulee nyt makuan. No vittu, sulla pitää olla tommoset samat vaatteet joka kerta, niin ihmiset tunnistaa meidät. Tilatkaa tää kanava. Okay. Meillä on My Day menossa. Joo. No, jos te haluatte sanoa, että tilatkaa Ice Cage Fighting YouTube-kanava. N-Y-T, nyt! Tilatkaa Ice Cage Fighting YouTube. Otti sen Makuan Amerikanin kanssa yhteiskuva. Mä kysyn vielä yhden kysymyksen. Makuan vai Teo? Sanokaa kaikki samaan aikaan. Tuutteko te kattoo tää matsi? Turun tuomiokirkko, tää on mun kaupunki. Hei nää äijät, nää! Aika! Miettikää Suomessa, kellään ei ole yli yhtä voittoa UFC:ssä ja tällä ei ollut 7 voittoa ja kaikki melkein kuristuksilla. Teo nukkuu legit sekunneista ajan jälkeen. Mut Teolla on Suomen kovimmat lyönnit. Oikeesti. Onks näyttää jo voittaa? UFC vastaan Teo Angola. Kokemus vasta nuori. Anaconda kuristus. Makuan. Anaconda kuristus. Mä en tiedä kumpi voittaa tää oikeesti. Saat nähdä se klipin. Se 8 sekunnin knockout. 7 sekuntia. Jaa. Mut Teo tietää kaikki Makuanin kikat, siksi se on paha No se on oikeesti, siitä tulee tiukka matsi. Siitä tulee oikeesti tiukka matsi, totta kai. Tosi hyvä käytöksesi. Kiitos. Onne matkaa. Makuanin on pakko viedä se lapsi nukkuu. Näetkö sä Teo? Tää on mun kaupunki ja sä haluat tulla tänne ottelemaan mua vastaan. Kuka voittaa, Makuan vai Teo? Kumpi voittaa, Makuan vai Teo? Menee. Ai Teo voittaa? Miksi Teo voittaa? Millä Teo voittaa? Se tyrmää. Mä oon Turusta, mä sanon Maku. Mitä sä sanot? Mä sanon Maku. Maku on tuolla. Miksi et ottanut senkaan kuvaa? No kun se ehti karkuun. Ei mitään, mäkin lähden karkuun. Nähdään. Robin! Stressaako joku koko ajan kaikki haluaa ottaa sunkaan kuvia? Robin! Makuan sä äsken väitit, että yhtä hummalassa. Mitä sä voit sanoa sun lasta maksiksi? Te ootte vähän samanlaisia, mun pitää huutaa teille. Makuan Amerikani. My Day on tulossa päätökseen. Eikö sinua ahdista se? Sinulla alkaa kunnon treenit Teoa vastaan. Ja aiotko edes treenata tähän otteluun? En aio. Mä aion pitää Robinista huolta ja... Niin sulla on lapsi, mutta Teosta. Teollakin on lapsi. Amsterdam! Tämä paikka, missä me nyt ollaan, kommentoi alas, jos te olette ollut Amsterdamissa, niin näyttääkö tämä paikka Amsterdamissa? Te näyttää, oi, ootko ollut Amsterdamissa? En Makuan? ole ollut koskaan. Suomessa on liian hyvä olla. Hienosti. Mikä? Sun tarina. Mä oon seurannut paljon teidän asioita. Kiitos paljon. Kuka voittaa, Makuan vai Teo? Ai Makuan? Hei, Oikeesti? Robin. Millä Makuan voittaa? Kuristuksella. Anaconda. Anaconda. Se on se lemppari, eikö se ole? Laittakaa ekalle erälle. Nyt sanotaan hei Maksille. Valitettavasti mun ja Makuan Amerikanin My Day päättyy tähän sen takia, koska Robin on villiintynyt todella kovasti. Tää on sairas biisi. Makuanin oli pakko lähteä tässä vaiheessa kotiin, mutta mä aion vielä matkalla autolle kysyä ihmisiltä, että kumpi voittaa, Makuan vai Teo. Katsotaan, miten turkulaiset reagoi Oli tähän. kiva, että pääsitte tutustumaan mun siviilielämään, mitä arjessa pyörii ja meidän viinihetket Maksin kanssa tuli jaettua teidänkin kanssa. Mutta tässä ei ole vielä läheskään kaikki Makuan. Kala ei tullut. Mut kuitenkin sulla on ammattikalastaja kaveri. Kyllä me Joo. joku päivä me tuun Turkuun Kyllä taas mennään kalastamaan. ottelun jälkeen. Ei ole väliä miten se päättyy. Mä varmasti kuvataan uusi My Day sit sen jälkeen, eiks niin? Joo. Kiitos kun vietit päivän kanssani Makuan Amerikani. Kiitos Max. Kiitos kun sä oot halunnut tulla mun kanavalle. Katsojat on päässyt tutustumaan suhun, Ice Cage katsojat. Ja kuitenkin varmasti arvostaa sitä. Meillä on paljon uutta kansaa, jotka on päässyt nyt näkemään sut. Ja sä varmaan meet nyt viettää aikaa sun lapsen kanssa, treenaamaan, valmistautumaan Teoa vastaan. Älä syö liikaa burgereita, älä juo enää viiniä. Ja mä toivotan sulle ja Teolle molemmille tsemppiä tähän otteluun. Nähdään taas joku päivä Turussa. Kiitos kun te jaksoitte katsoa tähän asti mun ja Makuanin My Day. Muistukaa tilata tää kanava. Haluatko sanoa vielä viimeiset sanat? Ihana tutustua. Oli ihana juoda viiniä teidän kanssa. Katsotaan kun Teo nukkuu. Ei mitään, nähdään Gatorade Areenalla. Nähdään siellä. Tsemppiä Maku. Kiitos. Nähdään. Mutta et sä kuitenkaan vielä lähde. Nyt sä juttelet munkaan kahdestaan. Ei, nyt mun on pakko lähteä.
ottaa äijän kanssa yhteiskuvan? Totta kai saat ottaa Äijä kuvaa. on sairas, äijä vittu, se järjestää. Tää on Makon Amerikansa My Day. Makon lähti just kotiin. Se lähti just. Joo, se lähti just kotiin. Tää My Day on just lopussa. Kuka voittaa, Makon vai Teo? Kyllä Makvani voittaa, se on Mr. Finland. Se on Mr. Finland, se voittaa. Me luotetaan Makvaniin. Makvan on kova tappelija, se hoitaa Teon. Okei, Teo on kova kans, mutta se on nuori, se on uusi. Kyllä Makvani tulee, se on legenda. Sä kannustat häntä, koska hän on Turusta vai vaan sen takia, koska hän on legenda? Mä sen takia... Jos sä haluat. Kumpikin, se on Turusta ja se on legenda. Mut siinä on se, että kun Teo on nuori, mäkin on nuori, Teo on junnu, sillä on liian kova usko. Se on kova äijä, mutta sillä on liian kova usko itseänsä. Makvani on legenda, vanhan liiton tappelija. Tää äijän kuva vielä, koska tää on sairaasta. Makon vastaan Teo käydään Turusta, tuutko kattoo? Totta kai mä tuun kattoo. Ei mitään, sä voit ostaa icekitch.fi-sivun kautta liput. Teon ja Makonin matsi. Tää tulee olemaan Suomen isoin matsi. Äijä mä hoidan näin ja mä arvostan sua. Äijä, Turussa, Gatorade Arenalla. Kiitos tosi paljon. Mä lähden Helsinkiin takas nyt. Ei mitään, hei. Noniin, kiitos, moikka, nähdään. Mitä? Pakko se on tuntee. Mä oon Ice Cageista, terve. Meillä on My Day tässä, eikä haittaa jos sä näyt. No ei, se haittaa velu. Tää on Makon Amerikanin My Day. Joo, me ollaan terve, me ollaan Paimiosta, Ville. Mä haluan kysyä teiltä, kuka voittaa, Makon vai Teo? No kyllä mun täytyy Makvan voittaa sikäli mikäli tästä asiasta jotain tiedän. Okei. En ole asiantuntija, mä sanon Makvani voittaa. Miksi? Hänellä on kokemusta. Mikä on Teo? Teo. Se on tää vapauttelu. Tiedätkö kuka Makon Amerikani? Joo, tiedän. Joo, ja mutta Teo ei ketä on leiki. Teo? Se on Teo ei leiki. En tunne. Hänellä on... Sori, en tunne. Hänellä on eniten tyrmäyksiä koko Suomen amatööriottelijoista. Ja hän ottelee Makon Amerikanin vastaan. Joo, mikä ikää? Ja hän on- Suunnilleen painoluokka. 70 kiloa. Mikä Makulla on paino? Maku ottelee 65, mutta se on nyt alkanut ottelee 70 enemmän. Niin ne ottelee nyt 70 vastakkain. Tää ottelu käydään Turussa. Gatorade Arenalla Turussa. Ehdottomasti, sitä mennään katsomaan. No. Ja liput voi ostaa icekitch.fi-sivun kautta. Sitten kun tää video on ulkona, voi Mun ostaa. mielestä, hei, kaveri. Vellu ei tarvi mitään vapaa. Mun mielestä tää kaveri on ihan loistava. Ihan oikeesti. Ei todellakaan tarvi mitään vapalittua. Ei, mutta jos sä seuraa Ice Cagein Instagramissa, mä annan sille. Mä annan sille. Seuraat sä? Joo, ehdottomasti Näytä. seuraan. Mitä? Onks tullut Ice Cage Ice Cage vitonen. Vitonen? Joo, Makon vastaa Teo Turussa. Onko? Gatorade. Gatorade. Joo, tuutteko te kattoo? Tullaan tietenkin kattoo. Todella. Kuka voittaa, Makon vai Teo? Makvan! Miksi? Mut Kasper, se on vaan parempi. Herttaalit vaan! Makvan voittaa, tietenkin se on Oikeesti? parempi. Makvan voittaa. Kiitos mielipiteestäsi. Mä lähden takas Helsinkiin, mä tulin kuvaamaan Makonin kanssa My Day. Mitä vittu, miksi Immu hävisi se matsi vittu? Miksi Immu hävisi? Miksi Immu hävisi se matsi? Mitä vittua siellä tapahtui? Voiko ottaa kuva meistä? Tilatkaa Ice Cage Fighting YouTube-kanava. Ja kaikki muutkin somet ottakaa haltuun. IG, TikTok, kaikki muut. Seuraatteko te Ice Cage Fightingin Instagramissa, TikTokissa ja YouTube? Todellakin. Jos sä oot tilannut Ice Cage Fighting YouTube-kanava, mä annan sulle 2 lippua Makon ja Teon matsiin. Turku! Anna! Jos sä oot tilannut nyt Ice Cage Fighting YouTube-kanava. Mennään kattoo! Mut ei ne liput tuolla muutenkaan niin kalliit icekitch.fi-sivun kautta. Tilas, oli tilattu. Ei ollut tilattu. Oli. Mut se on Turussa äijä, kyllä te nyt... Kyllä me tullaan, Tulkaa teki. Kaikki tulee paikalle. Kaikki tulee paikalle. Nähdään siellä. Todellakin. Nähdään paikan päällä. Mä lähden Helsinkiin, oli kiva tavata. Moikka! Mä oon pahoillani äijät, että mä en saanut Makon Amerikaniin näihin kaikkiin kohtaamisiin ihmisten kanssa. Makonin oli pakko lähteä, sen lapset, Moro! Totta kai saat kuvaa. Kuka voittaa, Makman vai Teo? Se on Magma. Magman? No niin. Joo, just nämä kohtaamiset, mitä mä just sanoin teille. Harmittaa, että ei saatu Makoni mukaan näihin, mutta kommentoikaa alas, haluatteko te, että tulee jatko-osa, missä Makon Amerikani olisi myös mukana kaikissa näissä kohtaamisissa, kun ihmiset reagoi, kun ne näkee se. Mun piti tehdä tää teille, mutta te näitte, kuinka kiireistä Makonin elämä on. Hänellä on lapsi, hänen pitää mennä treenaan, hänen pitää tehdä sitä, hänen pitää tehdä tota. Sitten onneksi saatiin edes tähän My Dayhin mukaan. Nyt lähdetään sitten takas pötköttelee Helsinkiin päin. Eiks niin äijät? On. Turku on kaunis kaupunki, mutta tää näyttää vähän Amsterdamilta. Kattokaa, kun me menen tähän. Tästä se ei näytä niin paljon Amsterdamilta kuin silloin, kun me käveltiin tuolla. Muistatteko te? Joo. Mitä äijää? Ei mitään, kaikki hyvin. Makon vai Teo? Mulla on fiilis, että Teo ehkä voittaa. Okei. Ne ottelee Turussa. Ai saakeli, mä oon ihan holleilla, ehkä pitää tulla kattoo. Pakko tulla kattoo. Rehellisesti. Ei mitään, nähdään äijää. Nähdään siellä. Todellakin, jos te epäilette, että tuutteko te paikan päälle tai ette, niin turha epäillä tai turha miettiä. Turku on niin kaunis paikka, että ei ole matka eikä mikään tulla autolla, junalla, bussilla. Junakin kulkee hyvin tänne, niin tää on oikeesti tosi siistiä tää, että Turussa saadaan järjestää Ice Cagea. Moro! Mitä äijää? Kuka voittaa, Makman vai Teo? Teo voittaa. Tää matsi järjestetään Turussa. Järjestetään. Joo. Aika siistiä. Gatorade Center. Syyskuun alussa tosi pian. Joo.
Se kolkuttaa oven takana se Ice Cage 5. Nähdään siellä. Harmittaa joka kerta, kun tulee ihminen vasta, että vitsi kun Makwan ei mun vieressä. Nää sanoo, että Teo voittaa, mut sit se on jännä, kun Makwan ois siinä vieressä, että sanoisko ne, että Makwan voittaa. Ei tiedä. Pitää katsoa sitten, kun Makwan on mun vieressä, että sanooks rehellisesti ihmiset, jos ne oikeasti Teon puolella, että Teo voittaa tämän matsi. Kyllä moni noista, jotka tuli vastaan, oli oikeasti oikeita Makwan faneja tossa Makwanin kanssa. Tuolla mun auto on Moro! Jaa. Tuolla mun auto on pikkuhiljaa tullut näkyviin ja se meinaa sitä, että nyt alkaa matka kohti Helsinkiä. Me ei paljon ehti olla tänään julkisilla paikoilla, mutta mä toivon, että seuraavassa Maideissa, ihan sama kenen kanssa se on, kommentoikaa alas kenen kanssa te haluatte nähdä seuraavan Maidei, niin seuraavassa Maideissa me mennään enemmän julkisille paikoille sen ottelijan kanssa, kenen kanssa me kuvataan. Kommentoi alas, haluatteko, että seuraava Maide on Teo ei leiki Kolehmainen vai haluatteko te, että se on joku muu? Kommentoikaa nyt alas, kuka te haluatte, että on seuraava henkilö Ice Cagein Maideissa. Mä lähden nyt takaisin Helsinkiin. Kiitos kun te olette jaksanut katsoa tähän asti. Muistakaa tilaa tää Ice Cage Fighting YouTube-kanava. Nähdään seuraava jakson parissa. Käy ostamassa liput nyt osoitteesta icecage.fi. Ice Cage 5 Turku vastaan pääkaupunkiseutu tapahtumaan, jonka pääottelussa kohtaavat Suomen historian isoimmassa vapaaottelussa Makwan, Mr. Finland, Amir Khani, Teo ei leiki Kolehmainen. Nähdään Gatorade Centerissä.